Moro! Tänään kokoonnut kräkkärit. Tekee aprillipiloja. Okei, ekana tehdään Iitalle tänne tämmönen suihku. Iita, mennään pesemään kädet. Mennään pese kädet. Joo. No niin, Iita. Pesehän nyt ne kätöset. Joo. Sos! Wow. Nyt mennään seuraavaan källiin. Venla nukasi tähän lattialle, kun me oltiin leipomassa, niin tehdään nyt sille pikku källi. Eli otetaan tästä vähän jauhoa. Niin, koetaan sitä vähän. Moi. Otetaan tästä tämmönen höyhen ja sitten herätetään Venla tällä. Aprillia, aprillia, syö silliä, juo kuravettä päälle.